Hei, meillä on eräpäivän tämä nuotiosessio alkaa olla jo ohi. Se meni aika pikaisesti. Mä haluaisin kysellä Leenalta Helsingin kaupunginkirjastosta ja Sallalta Rovaniemen pääkirjastosta sitä, että mitkä oli teidän tavoitteet, kun te osallistuitte tähän eräpäivään? Mikä oli se? Mitä te haitte täältä? Mitkä oli teidän henkilökohtaiset tavoitteet tästä? Mun henkilökohtainen tavoite oli tulla jakamaan tänne kokemuksia, saada kuulla, miten muissa kirjastoissa Suomessa on tehty osallistamista asiakkaiden kanssa ja saada innostusta omaan työhön. Aika laittamattomasti sanottu, ihan samoja asioita. Innostus. Nyt on ollut, itse saanut olla mukana hyvissä jutuissa, niin sen kertominen muille ja sitten uusien ihmisten tapaaminen ja ehkä uutta ajattelua tai siihen intoa omaan työhön. No teidän tavoitteet, koitteko molemmat, että nämä saitte sitten toteutumaan? Saa olla rehellinen. Mä olen ainakin toistanut itseäni, siis ainakin olen jakanut tietoa, varmaan toiset on jo ihan kyllästyneitä siihen. Sitten uusia ihmisiä olen tavannut jonkun verran, en mielestäni vielä riittävästi, mutta tässä on vielä aikaa. Että tämähän, vaikka sä teet loppukoostetta, niin mehän vielä kävellään pois ja ehditään tässä jutella keskenämme. Ja tietysti siinä on se ongelma, kun me ollaan Rovaniemellä, niin täällä on tietysti eniten rovaniemeläisiä. Mutta se ei haittaa, omien työkavereiden näkeminen uudessa ympäristössäkin on ihan ok. Ja on tullut siis ihan uusia asioitakin, mitä en tiedä. Joo, mulla ainakin kumpikin omista henkilökohtaisista odotuksista ja tavoitteista tälle päivälle on toteutunut. Mä saan ideoita, 2 ihan konkreettista ideaa, mitkä mä haluan viedä mukanani Helsinkiin. Ja ne ovat mitkä? Sallan vinkkaama nuorten raati. Se, että mä haluaisin lainata tai kierrättää sen sun sähköpostiotsikon muun muassa. Eli se nuorten raati on yksi asia ja toinen oli, mikä olikaan sen elokuvaillat lapsille? Minikino. Minikino. Mä ajattelin, että se sopii aivan täydellisesti uuteen Tapanilan remontoituun kirjastoon sitten. Meilläkin on siellä esitystekniikkaa. Okei, kiitos Leena ja Salla kokemustenne jakamisesta.